Se on moro. Taas ollaan Veolokin merkeissä täällä matkakeskuksella. Se johtuu siitä, että viime maaliskuussa teemana oli matkakeskuksen sisustus, se miten se ottaa matkailijat vastaan tänne Jyväskylään. Se oli semmonen ilves, kettu, pöllö, tämmönen eläinasetelma. Mennään katsoa mitä siellä nyt on. Ja niin kuin näkyy, siellä taitaa pomppia tuommoinen pieni lintu, mutta sitä luontoasetelmaa täällä ei enää ole. Elikkä tossa suurin piirtein oli ennen tää ilves, pöllö, pääkallo, setti, joka toivotti kaikki uudet ihmiset tervetulleeksi tänne meidän kaupunkiin. Mä toivoin samalla vähän tämmöistä taidetta, sitä ei vielä ole. Toki jotain vanhoja taideteoksia täältä löytyy. Ja nyt mysteeri kuuluukin, että minne nämä on viety. Onko ne siellä Keski-Suomen luontomuseossa, mitä mä ehdotin? Ja mitä näille ylipäätään on tapahtunut? Miksi kukaan ei ole kertonut? Jos joku tietää tästä lisää, niin laittakaa viestiä.